Huomenta kaikille ja tervetuloa Demokratiaverstaan aamukahveille. Täällä Demokratiaverstaalla keskustellaan, jaetaan oppeja osallisuudesta kestävyyssiirtymässä. Tavoitteena on pohtia yhdessä erilaisia osallistumisen ja yhteistyön käytäntöjä, jotka parhaimmillaan vois vähentää polarisaatiota ympäristökysymyksissä. Ja nämä aamukahvit on osa strategisen tutkimuksen neuvoston rahoittamaa Material Democracy-tutkimushanketta. Ja nämä aamukahvit on sarjassa jo 4. ja aikaisempien aamukahvien tallenteet löytyy osoitteesta materialdemocracy.fi. Mun nimi on Satu Lähteeno ja tulen ajatushautomo Demos Helsingistä ja Demokselta mukana tänään myös kollegani Helmi Huoviala. Ja meillä on tänään 2 vierasta. Meillä on lakiasiaintoimisto Maailman perustaja ja toimitusjohtaja Laura Kolehmainen. Huomenta. Huomenta kaikille. Ja sitten meillä on Itä-Suomen yliopistosta tutkija Maiju Mähönen. Huomenta. Huomenta vaan kaikille täältä. Ja tänään puhutaan osallistumisesta oikeudellisesta näkökulmasta ja erityisesti ilmasto-oikeudenkäynneistä. Ja näiden ilmasto-oikeudenkäyntien määrähän maailmalla on ollut viime vuosina nousussa. Löysin tämmöisen YK:n ilmastolitikaatioraportin, jonka mukaan yli 3000 ilmasto-oikeudenkäyntiä on pistetty vireille 55 maan tuomioistuimissa. Ja Suomessakin ilmastotoimia on haastettu oikeuteen jo muutamia kertoja ja aihe on nyt ajankohtainen myös tänä keväänä, kun ympäristöjärjestöt valitti oikeuteen hallituksen pitkän aikavälin ilmastosuunnitelmasta. Maiju, sä oot ollut mukana myös avustamassa järjestöjä näissä ilmasto-oikeudenkäynneissä, mutta tänään erityisesti tutkijan roolissa paikalla. Puhutaan kohta lisää näistä yksittäisistä tapauksista, mutta kerro ensin nyt, että mistä näissä ilmasto-oikeudenkäynneissä oikeastaan onkaan kyse, mitä ne on ja mitä niillä tavoitellaan. Joo, kiitos paljon Satu hyvästä pohjustuksesta ja kutsusta. Tosi kiva päästä puhumaan näistä teemoista tänään. Ihan alkuun voisin todeta, että ilmasto-oikeudenkäynnit on luonteeltaan hyvin erilaisia. Osa voidaan ehdottomasti nähdä tällaisena kansalaisosallistumisen muotona, mutta ne on paljon muutakin. Eli kyseessä on tosi heterogeeninen joukko tapauksia, joilla voi olla hyvinkin erilaisia tarkoitusperiä. Yleisesti meillä on globaalisti siis iso joukko ilmastomyönteisiä tapauksia, joilla pyritään kunnianhimoisempaan ilmastopolitiikkaan, mutta on olemassa myös ilmastovastaisia oikeudenkäyntejä, joilla pyritään sitten vaikka lainsäädännön purkamiseen tai aktivistien hiljentämiseen. Ja sitten on olemassa sellaisia tapauksia, jotka ei oikein istu näitä kumpaankaan kategoriaan liittyen vaikka oikeudenmukaiseen siirtymään. Tyyppiesimerkkinä on tuulivoimahankkeet ja niiden vaikutukset vaikka alkuperäiskansojen tai maanomistajien oikeuksiin. Ja valittajina taas voi olla paitsi ympäristöjärjestöjä, jotka on usein ehkä fokuksessa, niin myös ihan yksityishenkilöitä, yrityksiä tai jopa valtioita. Esimerkiksi Puola on riitauttanut EUn ilmastolainsäädäntöä Euroopan unionin tuomioistuimessa. Ja tällä hetkellä vastaajina on tyypillisesti yleensä valtiot, mutta enenevissä määrin myös yritykset. Mutta nyt tänään me keskustellaan ennen kaikkea näistä tapauksista, jotka on valtioita vastaan, joiden avulla valittajat pyrkii varmistumaan joko siitä, että valtiolla on riittävän kunnianhimoiset ilmastotavoitteet ja lainsäädäntö, tai sitten siitä, että nämä on olemassa, eli on ne tavoitteet ja on lainsäädäntö, mutta niiden toimeenpanossa on puutteita. Eli englanniksi usein erotellaan ambition ja implementation cases. Ja tässä yhteydessä sitten puhutaan usein tällaisista strategisista ilmasto-oikeudenkäänneistä, joiden tavoitteena on ohjata ilmastopolitiikan suuntaan yleisemmin sen sijaan, että ajettaisiin vain yksi niin kuin valittajien etua. Ja näiden määrä on kasvanut Euroopassa huimasti Pariisin sopimuksen solmimisen jälkeen. Ja näissä usein nojataan perus- ja ihmisoikeusargumentaatioon. Ensimmäinen kuuluisa esimerkki on Hollannista Urgenda-tapaus vuodelta 2019, ja siitä tämä trendi lähti sitten leviämään Pohjoismaissa tässä vähän poikkeuksena, että meillä niin kuin näitä vastaavia tapauksia ei ole vielä nähty, vaikka yrityksiä on ollut. Tähän mennään niin kuin myös enemmän, niin kuin jo vähän viittasit. Mutta yleisesti näyttää, että tämä trendi kuitenkin jatkuu ja kansainvälisellä tasollakin on annettu sellaisia ratkaisuja, joita voidaan nähdä vahvistamaan sitä, mutta samalla tässä ajassa ilmastopolitiikka on vastatuulessa ja on monia haasteita, joihin me myös varmasti mennään tarkemmin.
sinänsä monimutkainen ilmiö on. Kiitos. Laura, sä oot tosiaan toinen lakiasiaintoimisto maailman perustajista. Kerro vähän, että mistä tässä maailmassa on kyse, miksi se on perustettu ja miten teidän toiminta rahoitetaan? Joo, kiitos. Minkä puolesta kiitos kutsusta, hauska olla täällä. Tota, maailma on perustettu itse asiassa niin kuin, käytännönläheisistä syistä. Siis nämä ilmasto-oikeudenkäynnit, mistä Maiju äsken kertoi, niin mulla on itsellä ilmastoaktivistitausta. Mä oon tullut ilmasto- ja ympäristökysymysten pariin silloin IPCC:n 1,5 asteen raportin aikoihin 2018, ja mä oon samaan aikaan opiskellut Oikiksessa ja Valtsikassa, ja siitä lähtien oikeastaan niin kuin ajatellut silleen, että miten voisin hyödyntää periaatteessa oikeustiedettä tämän ympäristökysymyksen kanssa niin kuin painiessa. Ja mä oon itse niin kuin, sillä tavalla ajattelen, että konfliktit on hyvästä. Mä oon jotenkin luontaisesti ajatellut silloin jo, kun mä oon mennyt Oikikseen, että täytyy pystyä niin kuin, esittämään argumentteja, kun oikeuskäytäntö muodostuu nimenomaan siellä tuomioistuimissa, niin täytyy pystyä esittämään monipuolisesti argumentteja, ei aina vaan siltä puolelta, jolla on rahaa maksaa niistä argumenteista, vaan myös niin kuin toiselta puolelta. No nyt sitten niin kuin, lakiasiaintoimisto maailma on olemassa sitä varten, että voitaisiin esittää näitä argumentteja tuomioistuinprosesseissa myös niin kuin ympäristö- ja ilmaston puolesta. Et jos ottaa niin kuin askeleen taaksepäin, niin yksi iso syy, mitä mä ajattelen, että ylipäätään on koko ympäristökriisillä, on siis se, että se ympäristölainsäädäntö ja ympäristöoikeuskäytäntö on hyvin kehittymätöntä verrattuna sitten joihinkin muihin oikeudenaloihin tai oikeuskysymyksiin, jotka tulee käsille silloin, kun yritetään keskustella niin kuin ympäristöstä ihmisen ja ympäristön suhteesta, talouden ja ympäristön suhteesta. Esimerkiksi vaikka omaisuuden suoja ja elinkeinonvapaus on hyvin niin kuin vakiintuneita merkitykseltään. Siitä on hirveästi oikeuskäytäntöä, että mitä se tarkoittaa missäkin kontekstissa. Mutta sitten ympäristökysymyksissä sieltä on niin kuin puuttunut aina vastapuolelta se ympäristön asianajaja sillä tavalla, että ympäristökysymykset on ratkaistu niin kuin julkisen vallan ja sitten sen tahon välisenä kysymyksenä, joka haluaa tehdä jotakin ympäristöllä, niin kuin käyttää luonnonvaroja tai tehdä jonkinlaisen hankkeen. Eli se ympäristöön liittyvä oikeuskäytäntö on tosi vinoutunut niin, että se ymmärretään, se keskustelu ymmärretään niin kuin usein sillä tavalla, että millä tavalla julkinen valta voi rajoittaa sen yksityisen oikeutta hyödyntää sitä ympäristöä. Ja tämä niin kuin, on jotenkin laajempi tämmöinen ympäristöoikeudellinen konteksti, mikä tässä nyt on, niin sitten nämä ilmasto-oikeudenkäynnit on niin kuin, voi ajatella, että se on niin kuin yksi sovellus tästä, mutta tietysti myös sitten Maiju varmaan, en tiedä ajatteleeko, että tämä on jo silleen aika eriytynytkin tästä, koska niissä ilmasto-oikeudenkäynneissä kuitenkin on, niissä mitä nyt vaikka Suomessakin ollaan tehty, niin niissä on kysymys sitten justiin kansalaisen ja sitten julkisen vallan suhteessa, mitä sen julkisen vallan eli valtion olisi pitänyt tehdä niin kuin suhteessa siihen, että mihin ihmisillä on periaatteessa oikeus. Mennään tähän hiukan myöhemmin. Mutta siis lakiasiaintoimisto maailma on olemassa sen takia, että saadaan siis suomalaista oikeuselämää pureskelemaan näitä ympäristökysymyksiä ja periaatteessa niin kuin sitä kautta kehittää sitä oikeuskäytäntöä. Ja totta kai siis ihan suoraan se on olemassa ajamaan ympäristön asiaa, ympäristön intressiä siinä, missä niin kun toiminnanharjoittajilla on mahdollisuus palkata yksityisiä asianajotoimistoja ajamaan omia intressejään, tai sitten julkisella vallalla on velvollisuus katsella sitä asiaa siltä tavalla, kun lainsäädäntö edellyttää jotenkin tasapuolisesti ja muuten niin kuin hallintolain käytön puitteissa. Ja mistä meidän rahoitus tulee, niin tällä hetkellä meillä on yksi rahoittaja, Koneen-säätiö, joka on rahoittanut ensimmäiset 3 toimintavuotta. Joo, kiinnostavaa. Kun ollaan demokratiaverstaalla, niin miten te näette tämän ikään kuin ilmasto-oikeuden roolin ikään kuin osana demokratiaa? Jos puhutaan ilmasto-oikeudesta yleisesti, niin toki se on lähtökohtaisesti lainsäätäjän vastuu laatia sitä ilmastolainsäädäntöä ja toimeenpanovallan vastuu sitten toimeenpanna. Mutta se haaste on, mikä sitten ilmasto-oikeudenkäynneissäkin näkyy, että näissä molemmissa on tyypillisesti
merkittäviä puutteita, ja yleisesti on myös argumentoitu, että enemmistödemokratia ei yksin kykene vastaamaan ilmastokriisiin, että se on sidottu väistämättä liian lyhyen aikaperspektiiviin vaalikausien kautta. Siinä priorisoidaan tyypillisesti taloudellisia intressejä, sellaisia, mitkä näyttäytyy just siinä hetkessä kiireellisiltä, vaikka ilmastokriisi on sitten tällainen pitkän aikavälin kriisi, joskin se vaikutukset nyt jo on hyvin selkeitä, mutta ne vaan niin kuin kumuloituu ja kasvaa. Että se on yksi niistä tyypillisistä haasteista, että kansalaisille epämukavia päätöksiä sitten lykätään, vaikka ne olisivat välttämättömiä, ja tähän liittyy vaikka tulevien sukupolvien oikeuksien näkökulma. Ja sitten taas laajemmin voidaan ajatella, että vaikka ilmastopoliittiset toimet niin kuin itsekin aiheuttaa tällaista poliittista turbulenssia, niin sitten se, että jos ilmastonmuutoksen hillinnässä epäonnistutaan, niin sitten se vaikuttaa demokratiaan jo aika laajasti, että sitten ollaan sellaisessa tilanteessa, missä yhteiskuntarauhaa on ehkä vaikeaa ylläpitää ja sitä kautta oikeusvaltiota ja perus- ja ihmisoikeudet vaarantuu vielä enemmän kuin ne vaarantuu jo nyt, että tämä on niin kuin sitten tällaisella tavallaan fundamentaalitasolla ehkä se kysymys. Ja sitten näissä itse ilmasto-oikeudenkäynneissä, niin sitten se perinteinen tavallaan haaste ja tasapainottelu käydään usein vallankolmijaan ja sitten toisaalta perus- ja ihmisoikeuksien suojaamisen välillä. Ja myös korkein hallinto-oikeus on todennut, että näitä pitää tasapainotella. Ja vaikka päävastuu niin kuin ilmastopolitiikassa on poliittisilla päätöksentekijöillä, niin silti sitten tuomioistuimen rooli on myös valvoa, että ne toteuttaa niin kuin toimintaansa lain puitteissa. Joo, näin sanoisin. Joo, voisin jatkaa tuohon ehkä sillä tavalla, että mä ajattelen, että oikeuselämän ja demokratian suhde on sillä tavalla, miten mä sanoisin, erittäin tiivis, että koko ajan me käydään sitä keskustelua käytännössä, että mitkä asiat on periaatteessa, niin kun, mitkä asiat rajataan demokraattisen keskustelun ulkopuolelle ja mitkä tulee sen sisäpuolelle. Koko ajan käydään esimerkiksi sitä keskustelua, että missä määrin talous on joku sellainen asia, jossa on jotkut fundamentit, joiden puitteissa meidän on toimittava ja tehtävä meidän demokraattiset päätökset ja missä ne puitteet sitten menee. Niin mä hahmotan, ja sitten tietysti turvallisuus nyt on tässä viime aikoina erittäin ilmeisellä tavalla, voidaan puhua niin tämmöisistä eksistentiaalisista uhkista, josta myös on puhuttu jo ympäristökysymyksen kanssa, ilmastokysymyksen kanssa pidemmän aikaa, mutta just, että onko se, niin kuin missä menee periaatteessa sen demokraattisen keskustelun rajat suhteessa siihen, että mikä on niin kuin sen tällä hetkellä taatun järjestelmän niin kuin ne perusasiat, mistä ei voi niin kuin keskustella. Eli mä yritän tässä lähestyä sitä, että mikä niin kuin perustuslaki tai perustuslain suhde on tavalliseen lainsäädäntöön, ei vain Suomessa, vaan kansainvälisesti, että miten sitä niin kuin hahmotetaan, että mitkä on niin kuin ne perusasiat, mitkä tulee taata, joista ei tarvitse käydä periaatteessa demokraattista keskustelua. Siis jos sitä banalisoidaan ilmastokysymyksen kanssa, niin sen voisi vetää siihen ekstriimiin, että minkä takia meidän täytyy käydä demokraattista keskustelua meidän perusolemassaoloedellytyksistä niin kuin tällaisella tasolla, että sehän on se, mihin siinä tullaan, kun vedotaan perus- ja ihmisoikeuksiin. Se on oikeus elämään, oikeus perhe-elämään, oikeus niin kuin tällaisiin asioihin, joka sitten taas on se argumentti, että millä niitä asioita saadaan sinne tuomioistuimen käsiteltäväksi, koska tuomioistuin vallan kolmijakoopin mukaisesti pidättäytyy tällaisesta, niin kuin, miten mä sanoisin, voisiko sitä kuvata niin kuin pintatason keskustelusta, että no miten meidän täytyy järjestää meidän yhteiskunnallinen elämän just tässä pisteessä, mutta sitten toisaalta sen tuomioistuimen tehtäväksi on muodostunut se, että näitä perusedellytyksiä suojellaan, ja ei vain perusihmisoikeuskysymyksissä, vaan siis niin kuin myös valtiosääntökysymyksissä. Tällainen mä sitä hahmotan, en tiedä, oliko tässä kysymyksessä vähän ajatuksena sekin, että jotkuhan tykkää haastaa näitä ilmasto-oikeudenkäyntejä siitä näkökulmasta, että onko näillä mitään oikeutusta, että nämä asiat pitää päättää periaatteessa demokraattisesti eduskunnassa ja vaikka kunnanvaltuustoissa, mutta ei kaikkia muitakaan asioita siellä, ei kaikki ole koko ajan keskustelun alaisena ja kyseenalaistettavana, vaan se on niin kuin tällainen rajankäynti, mitä meidän täytyy tässä tehdä koko aika, kun me eletään demokraattisessa yhteiskunnassa. Onko lyhyesti vielä jatkaa? Tuohon pakko vielä tiivistää Lauran jälkeen, että tuohan on nimenomaan just se tuomioistuinten rooli, miten se on nähty
ilmasto-oikeudenkäynneissä muuallakin Euroopassa, että tuomioistuin määrittää ne minimivaatimukset, joiden sisällä sitten sitä poliittista päätöksentekoa tulee tehdä, ja ne minimivaatimukset tulee just perustuslaista ja perus- ja ihmisoikeuksista ja tällaisesta niin kuin korkeammalla olevasta lainsäädännöstä, jonka tulisi olla pysyvämpää ja tuoda vakautta siihen niin kuin sen turbulentimpaan niin kuin poliittiseen päätöksentekoon, joka muuttuu ajassa, että mikään tuomioistuin ei ole ollut sitä mieltä, että tuomioistuimen tulisi määritellä ne itse politiikkatoimet, että se on niin kuin sitten eri kysymys. Mm. Jos mä vielä jatkan tähän, että Satu jo mennä. Jatka vaan. No mä jatkan vielä sen verran siis, että tämä ympäristökysymyshän on tosi vaikea sen takia, ilmastokysymys on tosi vaikea sen takia, että se on niin lähellä sitä niin kuin meidän kaikkea konkreettista elämää, että jos ympäristöoikeudessa, ympäristökysymyksissä on kyse ihmisen suhteesta sen ympäristöön, ja kaikessa taloudellisessa toiminnassa on kysymys luonnonvarojen käyttöönottamisesta ja sen ehdoista, niin ei ihme, että me ollaan niin kuin sit sen äärellä, että jotkut tahot ei tykkää ollenkaan, että näitä viedään periaatteessa tänne niin kuin korkeammalle tasolle, mutta mun mielestä siis eihän sitä voi välttää, että samaan aikaan ollaan tekemisissä meidän kaiken taloudellisen toiminnan, kulutuksen, tuotannon ehtojen kanssa, että sitten tämän olemassaolon edellytysten kanssa. Että sitä ei voi niin kuin välttää, kun ollaan tekemisissä ympäristökysymyksen kanssa, ympäristökriisin kanssa. Tosi hyvä. Puhuitte vähän tästä ikään kuin, että on oikeustapausten ja politiikan vuoropuhelusta, ja tämähän on tiivis, niin selittäkää vielä, että miten tämä nyt siis toimii. Nyt vaikka ilmastoteemassa. Laura, haluatko mennä ensin? Minä näin, että olet ehkä jo puhunut. Joo. Niin, lainsäädäntö, eduskunnan ja sitten lainsäädännön ja lain tulkitsija soveltajan niin kuin roolit menee silleen, että se eduskunta säätää jonkun lain ja siitä hetkestä eteenpäin sitä lakia on niin kuin noudatettava. Et siltä erää se demokraattinen keskustelu on päättynyt siihen. Mutta sitten kun tuomioistuimissa otetaan se vaikka nyt uusi lakipykälä sovellettavaksi ja tulkittavaksi ja tehdään siitä sitten uusi normi, niin sitten sen jälkeen siinä on taas mahdollisuus eduskunnalla reagoida siihen, että ahaa, tästä seurasi nyt tällaista tästä pykälästä. No eduskunnalla on taas mahdollisuus sitten käydä se oma keskustelunsa, toki siis yhdessä muun yhteiskunnan kanssa, ei eduskunta toimi missään tyhjössä ollenkaan, vaan aktiivisesti siellä eri tahot vie sinne omia intressejään, mutta sitten niitä lakeja voidaan taas niin kuin muuttaa. Tässä on niin kuin hyvin tuoreita esimerkkejä vaikka tältä hallituskaudelta, nyt nämä suurpetojen siirtämiset eri kohtaan niin kuin metsästyslaissa ja niiden suojeluaseman heikentäminen suoraan sen seurauksena, että korkea hallinto-oikeus on tuominnut sinänsä täysin niin kuin luontodirektiivin mukaisesti erittäin tiukasti sitä, että miten niitä suurpetoja koskevia poikkeuslupia voi myöntää. Ja tämä ei ole mitenkään, tämä nyt on niin kuin erittäin selkeä esimerkki tässä, että tässä niin kuin koko ajan meillä on niin kuin se tilanne, että lakeja muutetaan ja sitten niitä niin kuin kokeillaan käytännössä, että mitä tämä tuottaa. Mutta se, missä juridinen keskustelu eroaa sit niinku siitä poliittisesta keskustelusta, että periaatteessa kun pitää argumentoida, että no millä tavalla ne asiat juuri nyt tässä, juuri tällä hetkellä on siellä tuomioistuimessa, niin silloin ei ole väliä sillä, että mitä kaikkia lainsäädäntöhankkeita on meneillään tai mitä keskustelua periaatteessa on meneillään, vaan silloin on väliä vaan sillä, että mitä lakeja ja muuta velvoittavaa niin kuin on voimassa sillä hetkellä. Se on periaatteessa tämmöinen niin kuin peli, niin kuin jäädytetään periaatteessa joku tilanne joksikin aikaa, tai niin se pitää ajatella siellä tuomioistuinprosessissa, että mikä on totta juuri nyt, mikä on velvoittavaa juuri nyt. Ja sitten tietysti se demokraattinen ja poliittinen keskustelu käy siinä koko ajan siinä rinnalla, ja lait voi muuttua kesken tuomioistuinprosessinkin. Ja näin, ne ei ole todellakaan mitenkään kaukana toisistaan. Ja tämä pitää myös muistaa silloin, kun suunnitellaan näitä strategisia litigaatioita, eli näitä niin kuin strategisia oikeusprosesseja, että mitä tässä nyt yritetään tehdä ja miten se suhteutuu siihen, että mitä tässä on muuten meneillään yhteiskunnassa. Koska kyllä se muu yhteiskunta ja eduskunta sitten sieltä vastaa. Just näin.
Hei, nyt on hyvä hetki laittaa sinne chattiin kysymyksiä, jos haluatte linjoilla olijat jotain kysyä meidän puhujilta. Mainitsit Maiju alussa esimerkiksi sitä Hollannin korkeinta oikeutta myös Euroopan ihmisoikeustuomioistuimissa, niin kun näitä kuitenkin ilmaston asiaa ajavat järjestöt on voittaneet. Mitä sä veikkaat, miksi tällaista ei ole nähty vielä Suomessa ja oliko niin, että Pohjoismaissakaan ei ole tullut voittoja? Joo, vastaanko ensin tähän vai annanko vielä edelliseen kysymykseen vastauksen? Minulla on siinä muutamia täydennyksiä, mutta en tiedä, siirrytkö tarkoituksella, että alkaako meillä aika mennä vähin. Ja seuraavaan Voit kysymykseen. palata myös edelliseen. Aivan. Joo, ihan vaan yleistään vielä, että useinhan näiden ilmasto-oikeudenkäyntien ympärillä on paljon hypeä, mutta se ei mene sillä tavalla, että se kiistanalainen asia päättyisi lopullisesti siihen tuomioistuinratkaisuun, vaan siitä just sitten alkaa se uusi poliittinen vuoropuhelu. Ja me ollaan nähty, että tällaisia hyvinkin niin kuin, uraauurtavia ratkaisuja, niin niitäkin tavallaan vastaanotto on voinut olla tosi ristiriitainen kansallisesti, niin kuin tämä Euroopan ihmisoikeustuomioistuimen klimaseniorin ratkaisu johti vaikka siihen, että Sveitsin parlamentti ehdottaa, että irtaudutaan Euroopan ihmisoikeussopimuksesta. Ja samoin aikana Urgenda niin kuin vastaanotettiin hyvin jakautuneesti, mutta se kuitenkin johti siihen, että ilmastopolitiikkaa kiristettiin ja yleisesti on nähty se, että nämä tapaukset kuitenkin johtaa sitten positiiviseen lopputulokseen ilmaston kannalta. Ja myös silloin, jos ne epäonnistuu, niin voi kuitenkin olla poliittista painetta tai tulla muutosta vaikka oikeuskulttuuriin, niin kuin Suomessakin on nähty, että vaikka nämä kaksi ensimmäistä tapausta, mihin ehkä mennään myöhemmin vielä, niin ei menestynyt, niin silti Suomessakin muuttuu oikeuskulttuuri, että me nähdään, että tämän kaltaiset oikeudenkäynnit voi ylipäätään olla mahdollisia, ja ehkä niin kuin virkahenkilöstönkin näkemys vaikka joistain asioista on muuttunut. Mutta haluaisin vaan lyhyesti vielä palata tuohon, ja ehkä jos meillä on lopussa aikaa, minun mielestä on mielenkiintoista puhua siitä, että miten just tämä tämänhetkinen poliittinen ilmapiiri haastaa. Mutta ja sitten se, että miksi Suomessa ei ole nähty, niin no, siihen nyt ei ole mitään yhtä yksiselitteistä vastausta. Luonnollisesti muutamia syitä on. Yksi on ehkä se, että Suomessa ja Pohjoismaissa niin on yleisesti tällainen niin sanottu legalistinen oikeuskulttuuri, että kynnys puuttua niin kuin lainsäätäjän ja toimeenpanovallan toiminta on korkea ja kunnioitetaan vahvasti lain säätäjää yleisesti, eli tuomioistuimen rooli on verrattain kapea, jos vertaa joihinkin muihin oikeuskulttuureihin ja maihin. Ja samalla näissä aiemmissa ilmasto-oikeudenkäynneissä, mitä on ollut, niin korkein hallinto-oikeus on kuitenkin todennut hyvin vastaavanlaisia yleisiä linjauksia siitä, että perus- ja ihmisoikeudet on tärkeitä, ilmastokriisi on eksistentiaalinen uhka ja näin, mutta se kynnys sitten oikeasti puuttuu ja sanoa, että nyt tässä kohtaa, vaikka ilmastolakia on rikottu, niin on sitten verrattain kuitenkin korkea, että tähän on olemassa tosiaan niin kuin oikeuskulttuurisia syitä, meidän oikeusjärjestelmään liittyviä syitä. Esimerkiksi meillä ei ole perustuslakituomioistuinta, vaan meillä on ennakollinen tai perustuslainmukaisuuskontrolli, ja niin kuin on tällaisia, mitkä oikeasti käytännössä vaikuttaa aika paljonkin siihen, että miten pitkälle tuomioistuimet voi mennä, mutta sitten samalla voidaan perustellusti kysyä, että onko nyt sitten Suomessa sellainen tilanne, että tämä rooli nähdään jotenkin korostuneen pidättyväisenä, koska se käytännössä vaikuttaa johtavan sellaisen tilanteeseen, että ilmastolain rikkomuskin voidaan todeta siinä kohtaa, kun se on jo niin ilmeinen, että se on sitten käytännössä myöhäistä, vaikka ilmastotavoitteiden saavuttamisen näkökulmasta. Joo. Nythän tämä on tosiaan taas ajankohtainen tänä keväänä, eli ympäristöjärjestöt tosiaan nyt valitti tästä hallituksen pitkän aikavälin ilmastosuunnitelmasta. Laura, tiivistä jotenkin selkeästi ja lyhyesti meille, jotka ei tiedä, mistä on kyse, niin mistä tässä onkaan kyse, ja eroako tämä jotenkin nyt myös näistä aikaisemmista esimerkiksi vaatimuksiltaan? Joo. Näissä kahdessa ensimmäisessä ilmasto-oikeudenkäynnistä on siis kolmas tämän keväinen, mitä Suomessa on tehty, niin niissä oli kyse tällaisesta passiivisuuskanteesta, eli haastettiin siis sitä ylätasolla sitä, että suoraan siitä, että valtioneuvoston hallitus ei ole tehnyt riittävästi ilmastotoimia, ja se on ollut se pääargumentti.
No se ei ole nyt sit menestynyt siellä korkeimmassa hallinto-oikeudessa näistä syistä varmastikin, mitä Maiju tässä listasi. Vaikkakin siinä tokassa ilmasto-oikeudenkäynnissä sitten korkein hallinto-oikeus totesi, että tällainen passiivisuuskanne ylipäätään on Suomessa oltava mahdollinen sen takia, että tästä on voitava valittaa. Se on iso voitto, se on jo oikeuselämän eteenpäin menemistä. Mutta sitten tämä kolmas oikeudenkäynti, eli tästä pitkän aikavälin ilmastosuunnitelmasta valittaminen, joka tehtiin tänä talvena, niin siinä on lähdetty niin kuin erilaisella filosofian liikkeelle. Siinä on ajatuksena siis se, että kun ilmastolaista tulee tietyt muoto- ja sisältövaatimukset ja prosessuaaliset vaatimukset sille, että millä tavalla valtioneuvoston pitää laatia näitä erilaisia ilmastopolitiikkaan liittyviä suunnitelmiaan, niin että nämä sisältö- ja muotovaatimukset ei nyt ole tässä täyttynyt tässä pitkäaikavälin ilmastosuunnitelmassa. Ja se on periaatteessa se argumentti. Et nyt kun me ollaan, ja mä oon siis, se täytyy sanoa, siis mä oon asiamiehenä tässä näillä järjestöillä tässä kolmannessa ilmasto-oikeudenkäynnissä. Ja sen takia olen tätä pohtinut. Niin ajatuksena on siis se, että me halutaan, että tämä ilmasto-oikeudenkäynteihin liittyvä niin kuin keskustelu siitä, että no mitä siellä ilmastolaissa lukee ja millä tavalla se on velvoittavaa, että siitä tulisi periaatteessa ihan normaali osa suomalaista oikeuselämää. Et kun me tulkittiin niitä ensimmäisen, ja itse nyt tässä myös puhun siis lähinnä, että minä ajattelen, että niitä ekaa kahta ilmasto-oikeudenkäyntiä ja miksi niiden ratkaisut on sellaisia kuin ne on ollut, niin ne selittyy ehkä sille, että se on niin uusi ja ehkä vieras asia suomalaiseen justiin oikeuselämään, että tuomioistuin lähtisi toteamaan niin kuin tällaisia periaatteessa valtioneuvosto ei ole tehnyt jotain, mitä sen olisi pitänyt tehdä. Niin tässä kolmannessa ollaan menty hyvin tälleen lain pykälään ja sen sanamuotoihin ja sitten hallituksen esitykseen tukeutuen ja tehdään vaan siis se väite, että no niin, tässä on nyt tämä ilmastosuunnitelma, joka täytyy lain mukaan tehdä. No täällä lain pykälissä sanotaan, että tämän suunnitelman pitää johtaa siis näihin ilmastolain tavoitteisiin. Ja nyt nämä tuetut suunnitelmat sitten on tehty aika eri tavalla kuin mitä se laki näiden järjestöjen mielestä edellyttää. Siellä olisi täytynyt tehdä tällaisia etenemisvaihtoehtoja ja skenaarioita, joista kaikki johtaa siihen, että päästään näihin ilmastolain tavoitteisiin, eli muun muassa tähän hiilineutraalisuus 2035 tavoitteeseen. Ja nyt näitä ei sitten ole tehty tälleen, että on tehty semmoista skenaariotyötä, ja sitten nämä skenaariot eivät johda tähän, että ollaan periaatteessa tehty sellaisia suunnitelmia, katettu sitä pöytää sille valtioneuvostolle sellaisella tavalla, joka ei vastaa sitä, mitä siellä ilmastolaissa niin kuin sanotaan. Niin se on se sen pointti, se on se sen kolmannen ilmasto-oikeudenkäynnin pointti. Toki viitataan myös sit niin kuin tukena tähän kaikkeen kansainväliseen kehitykseen ja myös sit siihen Maiju mainitsemaan klimaseniorien ratkaisuun, johon Koho on itsekin jo viitannut silloin ilmasto-oikeudenkäynti kakkosessa, ja sitten siihen, että kun on tai ehkä on siinä myös niin kuin varauduttu siihen, että siihen hiilineutraalisuus 2035 tavoitteeseen ei suhtauduttaisikaan sillä tavalla, että se lukee siellä lain pykälän alakohdassa niin kuin se lukee, ja sitä on niin kuin, puolustetaan myös tällä kansainvälisellä oikeudella siinä, että se 2035 tavoite saa tukea myös siitä, että se on Suomen oikeudenmukainen osuus näistä ilmastotoimista kansainvälisestikin laskettuna, ja Suomi on siinä itse asiassa ollut tosi edistyksellinen, että se on myös laskettu silloin jo kauan sitten, että mikä se voisi olla, että mihin mennessä, jos hoidamme omaa osuuttamme, niin sitten täytetään myös nämä Pariisin sopimuksen tavoitteet. Mutta tämä on tämmöinen, niin kuin, pyritään pieneen askeleeseen eteenpäin periaatteessa. Pyritään saamaan niin kuin, korkean hallinto-oikeus olemaan järjestöjen kanssa samaa mieltä siitä, että kyllä ilmastolain näitä pykäliä täytyy noudattaa samalla tarkkuudella kuin muidenkin lakien pykäliä. Ja tämä suunnitelma tulee laatia sellaisena kuin se, mitä se laki edellyttää. Maiju, sulla on ihan täydennettävä, mutta tämä on se sen pointti, sen kolmas tärkeinen pointti. Joo, voimme ihan lyhyesti vaan jatkaa tuosta, että sinänsä verrattuna niihin kahteen ensimmäiseen tapaukseen, niin pienempi tapaus, koska se koskee tätä yhtä yksittäistä suunnitelmaa, eikä yleisesti tällaista passiivisuutta suhteessa ilmastopolitiikan kunnianhimon tasoon, mikä nyt sitten on heikentynyt, kun on ollut nieluromahdus.
Mutta sitten samalla niin näillä suunnitelmillakin on tosi tärkeä rooli Suomen ilmastopolitiikassa, jos ne tehdään oikeasti sillä tavalla, kun laki edellyttää, että se on just se keino, miten voidaan osoittaa, että me pysytään vielä tässä oikealla polulla kohti näiden ilmastotavoitteiden saavuttamista. Ja sitten ehkä konkreettisesti niin tässä on kyse myös enemmän ihan vain tämmöisestä niin kuin tavanomaisemmasta hallintolain käytännöstä, että niissä aiemmissa tapauksissa oli iso haaste se, että ei ollut sitä hallintopäätöstä, josta voi valittaa, mikä on Suomessa lähtökohtaisesti haastava tilanne, ja nyt se on olemassa, ja ilmastolain mukaan nimenomaan näistä ilmastosuunnitelmia koskevista päätöksistä saa valittaa siinä, missä aiemmin niin tällaista valitusoikeutta ei ollut siinä ilmastolaissa, vaan siinä piti nojata vähän muihin yleisempiin argumentteihin, minkä takia se tulisi olla olemassa. Joo, tosi hyvä. Helmi, onko meillä siellä chatissa kysymyksiä? Joo, täällä on itse asiassa aika paljonkin keskustelua ja kysymyksiä. Kysytään muun muassa tulevaisuuden suunnista. Ehkä niihin voidaan mennä vielä ihan lopussa. Vähän pohdintoja niin kuin omaisuuden suojan roolista ympäristöoikeudessa, polarisaatioista keskustelua. Mutta ehkä voisin nostaa tuommoisen kysymyksen liittyen niin kuin näyttöön ja todisteluun, että minkälaista ilmastonmuutokseen liittyvää näyttöä tai asiantuntijatodistelua näihin oikeudenkäynteihin yleensä tuodaan ja mikä sen rooli tai merkitys on näiden tapausten lopputulemille. No, hallintoprosessissahan näyttö ja todistelu on usein aika erilaisessa roolissa kuin tuo siviili- ja tai riita- ja rikospuolella. Sehän on sitä kirjelmän ja vastineiden kirjoittamista, ja sitten niissä kirjelmissä voi toki viitata tieteeseen, ja sitten ilmasto-oikeudenkäynneissä on sillä tavalla aika suoraviivainen se tilanne, tai näin mä näen, että meillä kuitenkin tuotetaan Suomessa sitä tieteellistä tietoa ilmastopaneelin ja Syken ja Luken toimesta, että niihin viittaamalla, ja sitten tietysti kansainvälisen ilmastopaneelin laskelmiin ja siihen tietoon viittaamalla, niin se on se mitä siellä tehdään. Toki voi viitata, jos pyrkii osoittamaan, että valtioneuvosto on passiivinen, niin joihinkin ministerien kannanottoihin tai johonkin, jos hankkii tietoja vaikka noista ministerityöryhmistä, että mitä siellä on tehty tai jätetty tekemättä erilaisia päätöksiä, niin sitten tällaista. Joo, just näin, että voi ajatella, että näyttö on kaikki se, mikä osoittaa, että miten vaikka tässä tapauksessa valtioneuvoston tosiasiallinen toiminta eroaa siitä, miten sen pitäisi toimia lain mukaan. Ja kansainvälisestikin niin ilmasto-oikeudenkäynneissä sitten tämä niin sanottu paras tieteellinen tieto on se tavallaan kulma kivi, eli nojataan IPCC-raportteihin ja tällaisiin, joista voidaan vetää sitten se yleinen ilmastopolitiikan suunta, ja sitä kautta niin kuin koko ajan edistyy ajatus siitä, että miten voidaan laskea jo Lauran aiemmin mainitseva tällainen globaalisti oikeudenmukainen päästövähennysosuus kullekin valtiolle vaikkapa, ja yrityksillekin kehitellään tällaisia menetelmiä, mutta ne on vielä vähän enemmän alkutekeillä ehkä, että miten sitten niin kuin yritysvastuu voidaan jakaa. Näin. Mulle tulee mieleen siis vielä esimerkiksi, tässä on nyt pyörinyt tämä klimaseniorin ratkaisu keskustelussa, ja se olisi tämmöinen Euroopan ihmisoikeustuomioistuimen ratkaisu, jossa sveitsiläisiä naisia, vanhoja naisia ja heidän niin kuin yhdistyksensä valitti tästä, että heidän oikeuttaan elämään ja yksityisyyteen ja terveyteen niin kuin loukataan, koska Sveitsi ei tee riittävästi ilmastotoimia, niin siellä kyllä esitettiin näyttönä tai todisteluna ihan tällaista niin kuin terveydellisiä tietoja siitä, että mitä seurauksia nyt on aiheutunut näistä helleaalloista näille vanhoille naisille ja heidän terveydentilan heikkenemistä ja erilaisia siis lääkärin todistuksia ja näin. Et tässäkin kun kansainvälisesti jos puhutaan, niin sitten se voi olla niin kuin monipuolisempaa se näyttö ja näin. Totta, toi on yleinen, että viitataan terveysvaikutuksia ja sitten toisaalta myös vaikutuksiin harjoittaa vaikka omaa elinkeinoa tai mahdollisuuteen asua siellä, missä on aiemmin asunut, ja tämän tyyppisiä niin kuin henkilöön liittyviä vaikutuksia, niin niihin usein vedotaan. Sitten näissä laajemmin ympäristöoikeudellisissa prosesseissa, jos siellä on
valittajina tai asianosaisina joitakin yksityishenkilöitä, niin ihan meillekin tuttua juttua, että vaikka kalastaja esittää väitteen siitä, että ei voi enää kalastaa jossain vesistössä, koska ne kalat on kuollut tai sinne lasketaan jotakin päästöä tietyn verran tai näin. Että ei ole tuntematonta, niin kuin sit, jos laajemmin ajattelee näissä ympäristöoikeutta koskevissa prosesseissa. Näinpä. No miten te näette sit tulevaisuuden, mihin suuntaan niin sanotusti tämä kenttä on menossa ja ehkä myös suhteessa nyt siihen poliittiseen ilmapiiriin, mikä parhaillaan on? Minä näen, että erityisesti tässä ajassa, niin jos nyt ollaan tuomioistuimen roolissa ensin, niin se on erityisen haastava, koska mitä politisoituneempi joku kysymys on, niin sitä varovaisempia tuomioistuimet kuitenkin sitten keskimäärin on. Ja nyt ilmastopolitiikka ja ympäristöpolitiikka yleisemminkin niin on vastatuulessa. Me eletään useiden päällekkäisten kriisien aikaa, pitää painottaa erilaisia intressejä. Samalla oikeisto on niin kuin aika vahvasti ollut nousussa pidemmän aikaa, on populismia, tuomioistuinten legitimiteettiä kyseenalaistetaan, tuomioistuinten itsenäisyyttäkin kyseenalaistetaan, nyt kun puhutaan siis yleisesti, ei vaan mitenkään Suomessa. Ja samalla on tällainen deregulaatiokehitys, että heikennetään ilmasto- ja ympäristölainsäädäntöä ihan EU-tasolla, niin kaikki tämä niin kuin vaikuttaa siihen, että missä määrin tuomioistuimetkin ehkä uskaltaa puuttua asioihin, koska voidaan pelätä, että liian pitkälle menevä ratkaisu jotenkin vaan yksinkertaisesti sivuutetaan. Ja samoin taas valittajat voi miettiä, että onko järkeä vaikka valittaa jostakin lain soveltamisesta, että voiko se johtaa siihen, että vaikka tulisi myönteinen ratkaisu näennäisesti, niin sitten laki vaikka kumotaan. Mutta samalla kansalaisjärjestöjä ajetaan niin kuin ahtaammalle, niillä on vähemmän rahoitusta, mikä voi sitten toisaalta ajaa niitä viimesijaisena keinona niin kuin nojaamaan yhä enemmän tuomioistuimiin, että tällaisia vähän niin kuin eri suuntiin meneviä trendejä ehkä on. Mutta joo, ainakin Suomessa nyt on niin kuin käänteen tekevä hetki, sanoisin, että ollaan tällaisessa tilanteessa, että ilmastotavoitteiden saavuttaminen on jo merkittävästi vaarantunut, ja Suomi on nyt ainakin vielä oikeusvaltio, ja oikeusvaltiossa sitten muiden hallintoelinten tulisi kunnioittaa tuomioistuimen ratkaisuja, ja tuomioistuimen ei pitäisi liiallisesti sitten myöskään harjoittaa mitään itsesensuuria, vaan ihan aidosti arvioida sitten sille esitettyjä kysymyksiä oikeuden näkökulmasta, vaikka se keskustelu ympärillä olisikin politisoitunut, että ne niin kuin voi kuitenkin erottaa. Joo, oikeastaan on helppo olla Maijun kanssa samaa mieltä näistä, mitä sanoin. Ehkä mä lisäisin niin kuin sellaisen, että ja tämä on ehkä myös persoona- ja temperamenttikysymys, mutta mä ajattelisin, että tämä kaikki myös lisää sellaista konfliktia. Mä en tiedä, kannattaisi käyttää sanaa polarisaatio, onko se liian laaja tähän, mutta sellaista ehkä myös taistelutahtoa, niin kun, jos se yleinen kehitys näyttää tosi huonolta ja sitten just aktivismia ajetaan ahtaalle ja ympäristösääntelyä puretaan ja samaan aikaan kuitenkin tämä materiaalinen todellisuus on se, että ympäristökriisi syvenee ja etenee ja ilmasto kuumenee, niin kyllä nyt ainakin joku osa ihmisistä sit varmastikin ajattelee, että tästä täytyy niinku yrittää siitä huolimatta, mitä niinku, että vaikka tämä suunta on tällainen, niin täytyy silti itse pysyä toimeliaana ja näin. Ja sitten mä ajattelen, että tietyssä mielessä myös tämä lakiasiaintoimistomaailma on, niin kuin, jos se nyt seurausta tästä kaikesta, niin kuitenkin niin kuin osa tätä samaa keskustelua ja kehitystä, että kun Suomessa on ajateltu niin kuin perinteisesti vähän sillain, että kun täällä ei just ole ollut nämä ympäristöoikeudenkäynnit ollenkaan missään isossa roolissa ajateltu, että tässä edes olisi niin kuin, jotenkin samalla tavalla riideltävää kuin mitä jossain muissa oikeuskulttuureissa, vaan että se on ollut sitä just, mitä mä sanoin tuossa alussa, että viranomainen luvittaa ja sitten kaikki menee lain mukaan ja kaikki on tyytyväisiä, niin sitten kun se kuva ei enää vastaakaan sitä, ja sitten on esimerkkejä esimerkiksi jostakin oikeudenkäynneistä siitä, että on haastettu vaikka menestyksellä sitten näitä kehityskulkuja, niin en mä näe, että ne on myöskään katoamassa minnekään. Mutta että
just se, mistä puhuttiin tuossa aikaisemmin, että mikä on sitten se vuoropuhelu niin kuin demokraattisen keskustelun ja sitten tuomioistuinkäytännön välillä, niin en mä tiedä, voiko aavistella semmoista fragmentoitumistakin jossakin vaiheessa, että täällä tehdään tätä ja sitten tuomioistuimet tuomitsee lain mukaan tätä ja sitten että ne saattaa ruveta niin kuin eriytymäänkin jossain vaiheessa. Ja sitten just joudutaan ehkä käymään tällaisia keskusteluja, just että jos on jotain kansainvälisiä instrumentteja, joista ne velvoitteet niin kuin tulee, niin että halutaanko sitten niissä pysyä, tai niin kuin se voisi tavata vaan tällaisia uudenlaisia keskusteluita. Että en mä niin kuin mitenkään kauhean rauhallisia aikoja tässä niin kuin povaa mihinkään suuntaan, vaan niin kuin aika konfliktia kohtihan tässä, eikös vain? Ja konfliktissa olemme. Haluanko Maiju vielä sanoa viimeisen? Mietin, että ihan lyhyesti voiko kommentoida tätä viimeistä kysymystä tuolla chatissa. Meillä on vain minuutti enää aikaa. Ei loppumaan aika, mutta vastaa ihan lyhyesti tai kerro mikä se kysymys oli ja kerro vielä ihan lyhyesti. Joo, avataan se uudestaan, että mitä mahtaisi käytännössä tapahtua, jos vaikka nyt korkein hallinto-oikeus tuomitsisi sitten Suomen toimimaan jotenkin tehokkaammin tai tuloksellisemmin ilmastoasioissa, niin ja sitten vedotaan siihen, että Saksassa vaikka niin ei käytännössä tällainen kuuluisa nopea ratkaisu johtanut paljon mihinkään, mutta se on minun mielestä kyllä väärinkäsitys, että se johti ihan suoraan Saksan ilmastolain muuttamiseen ja siinä korotettiin ilmastotavoitteita ja säädettiin uusia välitavoitteita. Että se selkeästi kyllä niin kuin johti positiivisiin konkreettisiin vaikutuksiin, joskin sitten siellä on uusia oikeudenkäyntejä vireillä ja se on just tällaista jatkuvaa vuoropuhelua, että mikä on riittävää ja pysytäänkö sitten oikeasti siinä, mihin niin kuin näennäisesti sitoudutaan näin, että näin se vaan toimii. Ja Suomessa sitten niin nyt tässä 3. ilmasto-oikeudenkäynnissä se seuraus olisi se, että pitää vaan laatia yksinkertaisesti tämä ilmastosuunnitelma uudestaan niin, että se paremmin vastaa ilmastolain vaatimuksia. Ja jos olisi joku yleisempi toteamus siitä, että toiminta ei ole riittävää, niin sitten ehkä siinä kohtaa tulee se oikeusvaltiopointti, että pitäisi luottaa siihen, että halutaan toimia niin, että ollaan lain puitteissa. Juuri näin. Hei, tätä olisi kiinnostavaa jatkaa vielä, mutta meillä rupeaa aika loppumaan. Kiitos tosi paljon puhujille. Kiitos myös kuulijoille hyvistä kysymyksistä. Tulevista aamukahveista saat tietoa meidän LinkedInistä tai sitten liittymällä sähköpostilistalle. Laitatko Helmi vielä ohjeet siihen liittymiseen, miten pääset listoille, niin tuonne chattiin. Ja tästä tosiaan tulee tallenne sitten vielä myöhemminkin katsottavaksi. Kiitos kaikille ja oikein mukavaa kevään jatkoa. Kiitos paljon. Kiitos. Moi moi. Hyvää kevättä.